mainoskatko Car Vertical ja sieltä saat auton historiaraportin ja koodilla Black Smoke 20% alennusta. Meillä on esimerkkiajoneuvo täällä, se on Mercedes-Benz 180 2011 mallinen. Vahinko vaatii huomiota, täältä selailemme, näemme kuvia jonkunkin verran. Keula kolaroitu kupé-mersu. 200 tonnia ajettu, täällä on vahingoittunut 2 kertaa. Nää selviää Car Verticalilla ja muista käyttää koodia Black Smoke, sillä 20% alennusta raportista. Ja linkki löytyy tuosta alhaalla tai sitten syötä sinne kuponkikenttään Black Smoke.
a lot of smoke as he comes. Timo Peltola goes into the first corner, the Finnish fan favorite. Good so far. Oh, but he's in heavy, in pretty heavy. He's almost had the car so long he can't actually get it back into the road as he hit it pretty heavy going through there. So the stage of Timo will kind of rejuvenate this run as he's coming through. Are getting exactly what they want. Se oli Black Smoken perjantai-päivä. Se oli joo, se oli vähän jännittävä päivä. Siinä oli välillä piti piti kyllä ihan katsoa Google Mapsista, että ollaanko Irlannissa vai Suomessa. Siellä tuli vettä ja aurinkopaistoja, oli hikiä ja voi hyvänä aika.
Ja, Siinä oli joku 10 ehkä nollaa. Joo, se olisi, jos mennään lajitteluihin suoraan, niin Joo. reenit ohittaen. Mutta joo, voidaan me reeneistäkin vähän. No joo, reenit oli hyvä ajamista oli itsellä. Olin tyytyväinen ja löytyy oikeastaan kelihin kuin kelihin ja semmoiseen puolimärkään, puolikuivaan kelihinkin, niin ei ollut oikein mitään suurempia ongelmia ja hyvää suorittamista. Ja No mitä Tuurolfi tuumas? no se meni ruveta mua kehumaan, mutta se sanoi sitten, että en kehukaan, että sulla nousee kuitenkin kusipäähän. Ja Joo. No, jos ihan rehellisiä ollaan näin, mitä mä kellekään kerton, niin kyllähän mä vähän enteilin, että ensimmäinen vetohan menee aivan käteen, koska reeniveot oli niin hyviä. Niinhän se aina menee. No sehän oli sitten ihan semmonen keli, en mä tiedä, siis ok keli, semmonen märkä ja muuta, mä ajattelin, että ei saa mitään hätää, mutta heti entrystä seinään, johon meni sillä kelillä ehkä 80% autoista. Joo. Aivan katastrofi. Siinä ei ollut havaittavissa, ei ollut monta, ketkä ei osunut seinään. Toki moni ei rikkonut totaalisesti autoa, mutta tosi, siis joo. Meille voi sanoa, että melkein kaikki osui seinään. Sitten lajitteluihin jo tosiaan se eka veto meni käteen. Toinen veto, tähän näyttää, että tämä menee täysin kuivaksi ja se meni täysin kuivaksi. Mä ajattelin, että nyt varmistelu, hyvä varmistelu, en ole varmaan ikään ajanut noin varmisteluvetoa täällä. Mutta en mä tiedä. Niin sä tulit sinne vitoseen kuin puolikaasulla ja no suurin piirtein joo. 84,5 pistettä ja sija 23, niin en mä tiedä, siis tyytyväisiä ollaan kaaviossa, niin se kyllä kelpaa. Ja huomenna siellä on ei kukaan muu kuin... No ajetaan reeniä aluksi siinä, haetaan askelmerkkejä ja tietenkin spotteri seuraa että miten vastustajat ajaa ja sitä rataa ja neuvoo mua, että mitä mun pitää tehdä. Ja sitten top 32 Turarne Kivia vastaan, eli raudan luja norskipoika. Ja tykkään ajotyylistä, on raaka ajotyyli. Lähdetään nyt ajan 32 vaan ensin ja katsellaan sitten. Mutta se tuntuu, tai en mä tiedä, se tuntuu ehkä, että vois mätsätä kuitenkin jonkun verran Kvian kanssa. No varmaan joo, mutta pitää myös ottaa mun vähän niinku se suurin vaihde käyttöön. Eli ei voi mitään varmistelua ja se pitää olla paiskausta, se pitää olla vitosklipillä se mun bravuuri, eli täyskaasulla se ja isolla kulmalla ja siinä on semmoisia juttuja, joka varmaan ja spotterin tuffin kanssa käydään kyllä varmasti läpi asiat. Tänään ei varmaan keretty mitään suurempia autossa mitään suurempia säätöjä tekemään. Et siinä oli säätäminen, niin oli aika lailla keli. Joo, ei siinä, eikä mä tiedä oliko mitään tarvettakaan tehdä mitään säätöjä. Että mun mielestä auto on toiminut moitteetta. Joo. Ei mitään, katsotaan huomenna miten menee. Niin. Kyllä. Ei siinä muu auta. Ei auta. I'm done praying for you. As this mic on, to break the silence, 'cause we're too strong. If you say you miss me, I just wanna feel alive.
Mutta mun mielestä toi oli selvä skillis. Ennen sitä puolenvaihtoa se oli tosi kova rengasnopeus. Sen olisi pitänyt lähteä kulmaa pois, se ei malttanut. Koko ajan vaan pyöri hulluna. Sitten sillä on ratti paljon, niin se menee vaan sivuttain. Niin kauan, että se nostaa kaasun, rengasnopeus tulee alas. Sitten se rupeaa tarttuu, se lähtee kääntää. Sitten kytkin putkee toiselle puolelle. Mutta siellä vaan maltti. Maltti pitäisi olla tulla. Siinä näkyy se in-car. Se on vaan kaasulee. Se vaan... Joo. Että se on varmasti on vähän painetta, ei saa suoristaa. Joo. Tämähän, mä sanoisin, että tämä on nyt kuin erikoistapaus. Joo. Et ei kannata niin ruveta niinku muokkaamaan tai tekemään asioita uusi tämän takia. Tämä ei tapahdu niinku kerran. Kokonaisuus mun mielestä oli tosi hyvä. Joo. Se yllätti sillä, se entry chaseissa oli hyvä, se oli leadissä hyvä. Ja sillä lailla, että se on pieni asia. Mutta se oli tosi hyvä se chase siihen asti. Se eka musta oli todella hyvä. Se märkättelee ennen lisätahtia ja sitten se on niin lähtökohta on taas paljon parempi. Joo, eli 1-2. Joo, 1-2. Nyt on 3. Drift Masters osakilpailu taputeltu. Mikä fiilis sen jälkeen? No joo, ihan jees fiilis. Auto se tuotiin kotia ja ajaminenkin ihan ok. Toki olisi nyt voinut mennä aika paljon paremminkin. Toki top 16 oli tavoite ja jäätiin 3-2. Tiputtiin Kviaa vastaan 3-2. Just ennen kuin oli meidän vuoro, tuli vesisade ja se vähän niin kuin pilasi koko homman. Toki on ollut aivan mahtavaa päästä Kviaa vastaan työntää kuivalla ja se olisi ollut ihan mielenkiintoinen nähdä. Joo. Seuraavana on Riga ja vähän ajatuksia siitä. Just kävi Jyrki kysymys, että otetaanko ylimääräinen 4 tunnin treeni siellä. Olisi varmaan, onko se sitten torstaina ylimääräinen 4 tunnin treeni. Kyllä mennään käydä ajaa vähän treeniä siellä ja top 16 tavoite. Aivan. Katsotaan, jos pääsee sitten hypystä pitemmälle, joka on ollut vähän mörkö mulla siinä. Joo. Toki nyt meillä alustakin varmaan pitäisi olla aika paljon parempi, niin ehkäpä se siitä suttauntuu. Kyllä mä luulen, että kyllä siellä suoritetaan hyvää suorittamista. Kyllä. Kato, ne kilpa-auto. Niin. Joo. Isi ajaa kilpa-auto. Ja sitä pitää vaihteen saa kilpa-auto ja tulee musta savu. Niin tulee musta savu. Tulee vaihteessa. Jatketaan. Jatketaan. Kiitos. Kiitos.